Täällä on nyt Fisichella kärjessä jolla 1.50,3 ja tässä näemme vähän. Jonathan just reminded us after the team managers meeting that whatever this stuff they put on the curbs is still there. It's like fine beads or sand or something. So they might be a bit slippery. They'll blow off during the session, but just first time out. Siinä aika hämmästyttävää informaatiota lähetetään kuljettajalle radion välityksellä.